vaan ei se... Siinä pereeseen puolen käännykseen. Eihän kameralle. Joo, eli mä hain tänne alalle sen takia, koska mä halusin päästä tekemään jotain sellaista taiteellista ja luovaa, koska mä koen, että mä olen sellaisessa paljon vahvemmalla kuin sitten taas jossain muissa aineissa. Mä tykkään täällä alalla eniten just siitä, että pääsee tekemällä oppimaan asioita. Ja että on sellaista just luovaa toimintaa, eikä sitä, että hirveästi istuttaisiin ja luennoidaan asioita, vaikka sitäkin on myös. Ja sit se on myös ollut ihan mukava, että ei ole sellaisia kirjallisia tenttejä niin paljon, eikä tule läksyjä. Mun suosikkiaineet täällä on valokuvaus ja sitten graafinen suunnittelu ja siitä ihan ehdottomasti eniten kaikki taittaminen. Valokuvauksessa mä tykkään siitä, että se on mun mielestä suht helppoa, mutta sit siinä on myös sellaisia asioita, mitä on täällä tosi paljon oppinut lisää. Ja siinä jotenkin näkee niin hyvin sen, että sit kun osaa oikeasti kuvata, niin sitten kuvat on vaan niin jo niin paljon parempia. Graafisessa suunnittelussa on kiva se, että pääsee myös niin käyttämään omia piirustustaitojaan. Ja että muutenkin sitä ja semmoista niin kuin omaa jotenkin luovaa hahmotuskykyä saa käyttää hyväkseen ja suunnitella kaikkea. Niin kuin, että se on tosi laaja. Et sen takia graafinen suunnittelu on kiva, ja tosiaan tykkään taittamisesta. Mä ajattelin, että mä saisin tehdä täällä asioita, enkä vaan istua koulun penkillä ja lukea ja opiskella. Mä tykkään valokuvauksesta, koska siinä saa muokata valokuvia. Mä tykkään tehdä Photoshopilla kaikennäköistä juttua. Me ollaan äänitekniikassa tehty omia biisejä, mainoksia ja juontoja.